eikä lieluja hyvää ja sirkäytielu. Kävele sitä hetken aikaa. Tässä kontakti. Joo, yhtään ei liian kiire. Ja sit pieni komento liikkeellä. Thank you. Joo, ja ulkopuoli mukana. Hyvä. Joo, käti. Ja aina reagoit, jos tuntuu, että se lähtee alta pois. Hyvä. Ja sit suoristatte hevoset. Aloitetaan Daniela kärkenä. Siitä niin käänny. Sulla on noin kaksi puomia suoraluralla. Vihreä, valkoiset, ne molemmat puomi. Sit menette niiden puomien välistä siellä lyhyet sivulla. Ja sit taas vastaavat puomit tuossa pitkällä sivulla. Jos siellä on jotain ahkeria auttajia, kun nää rupee nyt pudottelee näitä puomeja, niin voitte tulla tänne näin ainakin jokunen ihminen. Ja nyt Daniela tärkkänä, että ne ei saa kulistella niin puomeja juosta liian pitkänä. Vähän rauhallisemmin, eli sirkäyntiin. Ja muistakaa nyt ne samat säännöt, mitä oli, että jos hevoset juoksee, jos ne jännittyy, tehkää jotain. Eli suomeksi sanottuna käynti, siirtyminen, pysäyttäkää ne. Ja taas ellun pikkusen lyhyempi ohja. Lyhyempi ohja, käynti taas vaikka voltille, jos tuntuu, että se vaan juoksee. Voi ja hitaammin ellun. Jarruta vähän molemmin käsillä. Molemmin käsillä nätisti. Oh, ja jää siihen voltille. Tuo. Kunnes se niin kuin päättää rattamaittaa. Tasainen kontakti. Sitten aloitetaan niiden puomien kanssa. No niin Daniela, nyt vain sun ulkokäsi ei niinku putoa liian alas. Ja aktivoitte sieltä takaa. Ulkopuoli mukaan Heidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mikä laukka toi on? Ja nyt päästä vähän keskittymään ulkoa. Ja nyt kuten huomaatte, että kaikkien laukka on vähän liian pientä. 6 askelta. Ja vieläkin on 7, yritä päästä 6 vaan. Laukka vaan. Ja taas korjaa laukka. Ja nyt ne laukkaa ihan normaalisti eteenpäin. Joo, mukaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, et käännä se kiikuttaa sua, se ei saa kiikuttaa sua. Vähän suorempi hevonen, Heidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 6. Okei. Okei, riittää siinä, Heidi.